voisi käydä vähän kauempaa vilkuilles. Pitäisikö sittenkin olla 6 mittaiset? Kokeillaan 6 mittaisella. Odotan purkaa tuosta, ei jätet pääsen pidentämään. Noin! Plop. 1, 2. Tommoset, olisiko se noin? No joo. Tehdään ne pikavilkaisu tuolta alhaalta. Banzai! Ja samalla voisit katsoa, että onko tuollaista lisää sitä valkoista villaa, et vai amatööri. Mä oon tottunut ihan muissa peleissä tuohon, että tuolla E-napilla niin käytetään kaikkea ja no tässä on luonnollisesti inventaaria. Mä en nyt arvosta. Joo, eli katsotaas. On ne kyllä sitten tollasellakin mitalla vähän lyhyen näköiset, että voisi sittenkin vielä vähän pidentää. Olisiko sitten niin 8 blokkia pitkä? Voisi olla. Eli vielä joutuu vähän purkamaan. Kattamet! No. Et merkki, ei mennyt. Loistavaa. Jaksaa. Mene. Noin. No. Ja tosiaan täällä mä tein tämmösen pienen patentin, että joutui tänne toiseen kerrokseen. Ei kun kolmanteen kerroksen kiipeämistä noin itikkaat ottaa yhden sisennyksellä, koska muuten jos mennyt samaan kohtaan, missä toi seinä tuossa pötköttäin, niin sitten ei olisi tullut hyvä millään. Ja tota, kappas. Laitan nyt vaikka sit. Ja täällä mä en tarvita kompassia, niin tähän se vaikka tosta hiekasta tohon väliaikaisesti portaan, että on nopeasti purkaakin. Hetkeen, tää oli tähän hetkeen 1, 2, 3, 4, perhana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Nyt oli kuin niin kämästä juttu, että huhhuh. Hetkeen, tää nyt oli, onks me 6 mitäisesti nyt tänne? 2, 3, 4, 5, 6, juu. Eli 2 lisää. Loistavaa. Ja sit saa olla mun puolesta hyvä. Sit mä rupean ihan oikeesti rakentamaan näitä lapoja tähän. Eli pop, pop. Chop. Olisiko se tommonen, että jos niin kun 4 ja tommonen. Joo, se on ihan hyvä noin. Joo. Ja sit tää on nyt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sitten tässä tulikin korkea. No eipä siinä, me joudun ottaa vähän pataa sitä, kun mä tuun tästä alas hallitusti. Ei, kun mä voisin sitten tuonne veteenkin hyppää. Joo. Tarvi mitään päihin ottaa, onneksi on rapakko. Nouse nyt, nouse. Jää! Mennä pois. Et syö. Noin. Harmi, että tuolla Expolla ei vielä sillä. Säikähdin mun askartelulaatikkoon. Et ammattimies. Noin, niin sit koitetaan välttää putoamista, koska se ei ois nyt siistiä. Noin. Eli hetken enemmän laitoin 4 paksuinen 2, 3, 4. Ja se tulee ihan väärälle puolelle. Pentelee. Jupa. On se hyvä, että niinku ne ajatuksella on messissä tässä. Puretaan nyt sit pois ja rakennetaan uudestaan tuolle. God damn it. Onks nyt pakko tippua? Pitäisikö se nyt hakea sieltä? Pitäis. Otan nyt sit vähän pataa ja tähän se tulee väliaikainen sisäänkäynti, koska mä tuun tippumaan kuitenkin useita kertoja. Koska mä oon minä. Noni. Eli aplaa tolle puolelle ja tähän laitetaan vähän rakennustelinettä ja yritä siinä. No niin. 2, 3, 4. Nättiä. Ja näin. Eikö se ole niinku näin? Näyttäisi olevan. Ja sit mä joudun tän alapuolelle hakeutumaan. Jeps. Eikä siinä. Onneksi mulla on hiekkaa, niin voi tehdä sitä nopeita rakennustelinettä ja niin poispäin, niin ei tule paharasti. Ees purkaakaan sitten. Sisi. Eli
tommonen, otan nyt toi paskakyyliskin siitä mukaan, niin, ja tosta. Pop, pop. Noin, ja kato yltää. Loistavaa. Tuleeko se nyt oikealle puolelle? Tulee. 2, 3, 4. Ja sitten 1, 2, 3. Loistavaa. Jep. Jep. Nää! Ja näin päästiin leikkauksen voimalla takas alas. Ja... Sitten varmaankin... yskitään ja sitten lähdetään rakentamaan taas uutta tämmöstä rakennustelinettä. Tässä on varmaan ihan hyvä kohta. Eli... Saisinko me täältä ihan vain ninjattua tän? Jep, saisin. Eikä 2, 4, 5, 6 ja sitten vielä 2. Joko 1 ja... Deuks! Oikeastaan hetkinen. Kakkoskerros, kolmas, neljäs ja sitten 1, 2, 3. Hei hei, ollaanko me valmiita? Käydään hämmästelee vähän kauempaa, miltä toi näyttää. Niinku aika nafti oli kyllä tän villan mitoitus tossa, että... Yllätön... Edelleenkään ei ole E. Köh! Laiva kipittää, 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 kipittää. Ja tosta on hyvä. No kyllä se nyt kieltämättä ihan tuli minut näyttää. Olisi se kyllä voinut ehkä vähän nätimpikin olla, mutta oh well. Sitten voisi tehdä sille tommonen tiilikatto ja ikkunat laittaa paikalle, niin se olisi varmaan sit siinä. Jees. Jarru. Ei kun niin, voihan mä ajattelen suoraan vähän tonne lähemmäskin. Töh. Ja näin. Aha. No se meni sitten rikki. Luita ja kaikkea. Mäetä. Mä rupean kohta kasvattaa ihan älyttömän määrän puita tai sieniä. Mitä sienisoppaakin muuten voisi kokeilla? Ei sitten jotenkin kuppeja tehdä näin. Jep. No. Joo, no hyvä. Nyt mä oon kuppia ja ne voidaan nyt toistaiseksi laittaa jemmaan, koska ei nyt vielä tuu tarvimaan. Näytän, että puutavaraakin jemmaa. Villakaan nyt ei tarvita. Noin. Ja... itse asiassa sinne voisi laittaa vaikka... Sinne voisi laittaa vaikka... lasia tolleen paistumaan samalla. Tarvitaan sitäkin. Plopp. Ja vaihtokauppa. Ja laitan nyt vielä tonnekin. Olis mulla tuolla muuten... köyliä. Jees. Laitan se tonne vaikka tommonen pinkka lisää ja ekana muut jaksen näin. Mitäs mä sitten halusin tehdä? Mitäs näitä... Mä en muista ollenkaan miten näitä... brickblockkeja tehdin. Ah, näin, loistavaa. Eli... Chöp. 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 No, miksi mä en nyt osaa? Tää koko rahalla noita... Ja hetkinen, näistä, mitäs näitä tehdään portaita? Ja samalla tavalla kuin kaikesta muustakin, eli... Mikähän ääni se oli? Niin. Tässä olisi joku kätevä tapa, niin kuin, että niitä voisi jivittää näitä tähän, että voisi olla silleen koko rahalla tehtailtua näitä. Hän nyt joka sen 8 ja tähän sellainen terhakka nippu noita, niin tsup, 32, eiköhän se riitä. Ei kun niin, lasit on vasta paistumassa. Töh! Meidän se odottaa höntyillä, että niinku, et niin, mies kun ottaa niitä ikkunoitakin kyytiin. Niin, että tähän olisi kyllä voinut tehdä ihan puurappusetkin, mutta no. Nyt meni näin. Niin, ja se tulimyllyssähän kuuluu olla asiallisen sellainen, että sehän kulkee se koko talo läpi se älytön akseli jonnekin myllynkiveä tonne alas. Ja... Semmoista voitaisiin kokeilla jossain vaiheessa rakentaa. Ja pikaleikkaus. Mä tajusin, että tosiaan nämä portat vois kivasti tehdä samalla. Käy hakemassa vähän puuta, että mä saan tonne noin tommosia pieniä rakennustelineitä kasaan, niin ettei mun tarvitse olla tuolla, mikä toi on, tiilellä sille lähteä hamstraamaan sitä.
koska tiilipalikat oli muistaakseni niin kuin aika pikkusen kovaa matskua, että ne ei silleen ihan herkällä mene paskaksi. Eli lähdetään tosta liikkeelle ja patsunk. Ja Näin! Fail! Fail! On tää hyvä, että mulla on rautapanssari päällä, että mä saan tämänkin tässä kuljettua loppuun ihan vaan rakennella sitä. Kiva. Mut joo. Miksi nyt ei onnistu? Tähän tohon sit ihan suosella tommonen reunus, mihin lähdetään sit pykkäämään, eli näin. Plomp. Plomp. Ja noin. Hitto, mä olisin kyllä voinut hoitaa noita niitä. Niitä näistäkin saa tehtyä slabeja, niin mä mietin, että johonkin tohon nurkkaan voisi varmaan ollut kivat sellaiset, niin yhä ylös yrittää. Alkaa käydä aika vanhaksi toi jatkuva putoilu. Ja ajatellaan sit vaikka villa tohon, päästään sille kiipeämään. Kele! Patsunk! Patsunk! Tosiaan nyt en kyllä tullut ollenkaan miettineeksi miten me nyt tein tästä katossa, missä on mukavan pyöreä, mutta katsellaan mikä tästä nyt tulee, niin kele! Onko nyt sit vielä niin, että mä en saa mahdollisesti mitenkään niinkun Iron Pig. Niin. Kop, kop, kop. Et se kuitenkin tulee vaan niinku blokkina takas. No näinhän se. Kiva. Ja noin. Nyt olisi niinku parempi, että mä enää hirveästi tippuisi täältä. Niin ei tarvitsisi tehdä mitään ylimääräisiä virityksiä tänne katolle enää. Laitetaan nyt tollaset tohon. Ja. No laitan vielä lisää sitten, niin saadaan tukimatskua. Joo, mä tarvitsen kyllä ihan tosissaan tarvita nyt niitä slabeja. No tehdään nyt sitten vielä yksi askartelulaatikko, kun en kehtaa kiipeä alas, niin joink. Laitetaan se tohon. Käytetään. Mitäs niitä slabeja nyt tehtiin? Nää kolme. Otetaan nyt sen verran, että riittää. Nää varmaan, että ensin tämän on ihan riittosat. Kuulen kummallista pärskentää, mutta se ei kai haittaa. Klonk. Ja tohon tommonen. Tohon. Klopp. Klopp. Otan toike tosta nyt mukaan, niin se saadaan. Mene pois! Noin, klomp. Ja sitten kohta huomata, että mulle ei muuten riitä nää. Oikeastaan oikeahan, että olisi voinut kyllä jotain ihan muusta kuin tästä brikistä. No perhana. Menkö? Saahan niitä tehtyä lisää. On muista tavaraa vielä sen verran siellä jemmassa. Niin klomp. Tehdään nyt sitten vähän isompi tästä katosta, niin tuhlataan. Plomp. Ja tsup. Ja tsup. Sitten loppu matsku. Ja jäikö mulla nyt niinku ihan vaan pari nurkkaa edellä? No, eikä siinä, me joudun tekemään sitten uuden reissun noitten tiilien kanssa. Katsotaan, mikä siellä on paistamistilanne ja palataan kohta asiaan. Joo, mä tässä laitoin vähän tavaraa tonne uuniin paistumaan ja siis mä huomasin, että tiilien paistaminen on muuten aivan järkyttävän hidasta puuhaa. Oikeastaan voisi tehdä tällaisia temppuja, että jyvittäjät on nyt niinku todellakin useampaan uuniin, että eihän tämmöistä nyt kato erkkikään. Ja joo, tonne. Ja noin. Kärytkää siellä. Ja tonnekin aika tommonen potti ja sitten täytyy sanoa, että mulla tässä muuten tosiaan loppuu kyllä sitten toi. Hei, tuolla muuten
Gunpowderia. Nää vois niinku, voisin tässä nyt ootellessa sitten vähän yrittää. Katsotaan, mä oon lapiot täällä. Kiva. Mulla on lasekin vaikka kuin helkutiset täällä. Voi derp! Tää on just sitä, kun mä en ikinä muista katsoa näitä, tai jos mä katon näitä laatikoita, niin ei se nyt vielä niinku mitään takaa, että mä olisin niinku oikeesti kattonut niinku silmällä. Tämä poimin sitä äsken. Miten toi villa poimin, jotain sitä yläpuolta poimin sitten. Siemeniä, mä niitä haluu. Tai mitä mä tässä yritän kovasti puuhailla, niin se, että mä yritän näitä tavaroita saada kivasti niin kuin yhteen läjään, ettei mua ottaisi joka paikassa levällään tässä älää. Niin. Eikö nyt noin tonne ja niin, pommin rautaakin tuolta, niin 20 rautaa, on se nättiä. Hitto, kun ovet ja nämä laatikot pitää samanlaista mekkalaa. Mä en tykkää. Mitenkäs näistä tehtiin niin ikkunoita? Seriously, miten? Ah, näin. Koko rahalla. Juman kautta niitä tuli paljon. Joo, ehkä nää on melkein fiksumpaa pitää täällä niinku puristen muodossa nää tää lasit, niin vievät vähemmän inventaariotilaa sitten. Ihan ne 64, joita tuut tarvimaan. Niin. Nyt on kyllä taas varaa tehdä niinku ehkä ne koko maailman lasista. Tää on ihan justiin valmis tuolla. Tääkin viimeisellään. Yes, tiiliä. Shit bricks. Nättiä. Lissee. Höh. No se ei ollut mitään. Ja... joo, palataan asiaan jo, ehkä noin viimeistäkin on paistunut tosta. Nää katsot, nää olikin paistunut. Hyrp. No niin. Sitten pitäisi päästä taas vauhtiin tässä hommassa, eli... tähän noita... murukkuloita nyt.